sä aikoina sanoit pohtien niin kuin eduskunnassa olevia poliitikkoja. Jos nuo ovat kansakunnan kermaa, miten tyhmiä ihmiset ovat keskimäärin? No tilastollisesti kai puolet ihmisistä on keskimääräisesti tyhmempiä. Kansanedustajana toimiessaan huomaa sen, että minkälaisia haasteita kansanedustajuuteen liittyy. Tuskin kansanedustajat keskimäärin sen tyhmempiä ovat kuin kansalaisetkaan, mutta he ovat kirjaimellisesti kansanedustajia. Se ei ole tehtävä, johon päädytään älykkyys- tai soveltuvuustestien kautta, vaan siihen riittää se, että saa riittävästi ääniä. Tämä mekanismi on sellainen, että se ei välttämättä palkitse sitä, joka ajattelee kaikkein syvällisimmin, vaan sitä, joka pystyy markkinoimaan itsensä äänestäjille kaikkein tehokkaimmin. Winston Churchill sanoi aikoinaan, että paras argumentti demokratiaa vastaan on 5 minuutin keskustelu kadunmiehen kanssa.